liiton puheenjohtaja Roope Noronen. Lauantaina on finaali ja sinne on tulossa myös pikkasen erikoistapahtumaa ennen peliä. Mitä siellä on? Meillä on tänä vuonna, kun tultiin uudelle stadionille, jossa on omat uudet haasteet, niin päätettiin lähteä rakentaa kunnon pre-game-eventtiä ja tätä varten sitten niin stadionin ulkopuolelle ollaan varattu erillinen tila, jossa voidaan tehdä lajikokeiluja, on seurojen esittelyteltoja, on bändiä, on videoscreenia, jossa pyöritetään noita kesän pelejä ja myös virvokkeita ja ruokaa saatavilla. Ja kaikki tämä alkaa kello 15 jo ja alueelle pääsee ilman pääsylippua. Ollaan myös tehty muutama suoramarkkinointikampanja noihin lähialueen taloihin, jotta sieltäkin ihmiset löytäisi paikan päälle. Ja uskoisin, että tulee hyvä tapahtuma siitäkin. Ja sitten kello 18 kick-offin ja ottelu, niin pelistäkin odotetaan aika hyvä tasosta ja tasasta. Mites tämä ISS-stadion ero Finnair-stadionista näin niin pelin kannalta tai katsojien kannalta? No ehkä sanotaan järjestäjän kannalta ensinnäkin, niin eroa siinä mielessä hyvinkin paljon, että tänne joutuu rakentaa aika monia asioita, jotka sitten taas Finnair-stadionilla on kiinteet. Toisaalta se samalla luo sen mahdollisuuden, että voi tehdä niitä juttuja, joita sitten taas toisaalla ei voi. Ja pelaajien kannalta niin en nyt usko, että hirveästi eroaa, että kenttä on samantyyppinen keinonurmialusta, katsomot suurin piirtein samalla etäisyydellä. Et ehkä se, mikä on iso ero, niin tällä niin avattu sekä ala- että yläkatsomot, pääkatsomot, pääsee myös ylemmäs katsomaan tuota peliä, joka antaa pikkusen ehkä paremman perspektiivin peliä. Näkee ainakin tarkemmin, mitä tapahtuu shakki-kentällä. No se tapahtuu. Mites, onko nää niinku yleensä jenkkifudiksen kannalta, minkälainen vaikutus sillä, että finaalissa on samat joukkueet kuin viime vuonnakin? Mä en usko, että silloin loppujen lopuksi hirveästi merkitystä siinä, että kun se on nyt näin kerran vuodessa. Sitten jos se on jatkuvasti kaksi joukkuetta 10 vuoden ajan, niin sillä varmasti on niinku negatiivinen vaikutus jopa. Mutta jos tätäkin vuotta katsoo, niin kun lähdettiin kauteen, niin suosikkeja ja potentiaalisia joukkueita pelaamaan vaahteramaljaa oli nyt ainakin 5-6 kappaletta. Ja katsotaan välierän tulosta molempienkin, täällä olisi voinut ihan hyvin olla muutkin joukkueet. Ja se on mun mielestä kaikkein tärkein asia. Ei niinkään se, ketkä sinne loppujen lopuksi pääsee, vaan se, että tosiasiassa siitä käydään kova kamppailu ja ne ottelut on sellaisia, että muutkin omaa sinne mahdollisuuden, koska se kertoo sitten siitä tasaisuudesta ja tasaisuus on kuitenkin yleisesti kilpailua kehittävä ja yleisön mielenkiintoa lisää. Mitä toivot liiton puheenjohtajaominaisuudesta, minkälainen peli lauantaina tulisi? No sanotaan, että ensisijaisesti toivon sitä, että tulee hyvä tapahtuma ja että sää suosii siinä määrin, ettei koeta yleisökatoa sään takia ainakaan. Ja toivottavasti myös ihmiset löytää hyvin paikalle, että se on aina pieni jännitys, kun siirrytään uuteen paikkaan, että miten ne, jotka on siellä vanhalla paikalla käyneet, että tuleeko heille sitten ylivoimainen este tulla paikan päälle, kun siirrytään toisaalle. Ja mielenkiinnolla odotan myös sitä, että miten lähialueen ihmiset tänne löytää. Ja samallahan tässä katsellaan tätä Vantaa stadionia, niin Vantaalla kuitenkin Vantaa tekee jatkuvasti hyvää työtä ja tässä olisi heillekin erittäin hyvä peliareena sitten tuleville vuosille. Onko Taft ollut mukana järjestelyissä erityisemmin? Taft on ollut mukana erilaisissa järjestelyissä ja varmasti myös itse katselee sitten kokemuksia tältä stadionilta omiin peleihin. Kiitokset ja tsemppiä lauantain tapahtumaan. Ei mitään.